Nemůžu. Stojí vyvěsit. Kozit, to jsme kdyby jen náhodou odbuchla. Jo. Kudě je hlavě ty dá. Ten sávaj a tady pakíče. Tohle vytou ty byly. Onko? Jo, tohle jako tady jaký kopala. Kato kopala kaký dumba, no to má. Jo, tohle hajou. No, že jo, vytou ty. Mikä tää vaakalla tuo toisella puolella? Vai täällä vai? Ei, kun siellä... Tässä on puhelikoppi. Minkä vitu vuoden nää on? Keskiviikkona tällainen. 24. Ei huono. Oh. Joo, pääsen mukaan kaikkia. Mitä vittua. Ei se tarvitse kuulukaan. Ei sieltä kuulukaan. Mitä näetkin avattu vielä? Mutta aika outo tällainen. Koska muistaaks silloin pääs vaan siihen yhteen. Niin eli se juna on lähtenyt pois. Koska ei tää ollut tässä. Toi kattoo koko ajan tuo. Onks tää joku vartija? Nyt se lähti pois. Voi mennä valittaa johonkin, et me ollaan tää. Ehkä. Vittu näet piisaa. Mutta jos mä lupaan joku tulee varmaan valittaa pian. Ihan vittusti juni, kato toikin ovi auki. Koska tuolla teekö se kuskit tuolla toisessa junassa, niin aivan kattoaks näin. Ihan vittusti. Pääsääks tosta tulta suoraan? Mä en tiedä. Toi on ylhäällä. Eihän tos silloin pääse. Vai pääsisikö mukaan? Toi on muka, toi on semmonen hotellijuttu, tiedätkö sä niitä? Kuka? Joo. Kato tosta ka... Eihän tota voi, kun toi on tolleen ylöspäin. Toi on kakalla. Tuo, ei, niin ei vissi. Nyt mä en jaksa lähteä heittää, tiedätkö sä? Katotaan tää. Onks siinä kauhea pudoa tosta alas? Samanlainen kuin aiemmissakin. Se toinenkin oli auki siin. Mut oikeesti vittu tää on pellemäistä olla tää. Joo. Vaikkaisko toi olla auki tuolla kulma? Kuin niin? No mut ei siinä oo. Mut oikeesti vittu jos tuolta juuri oikeesti joku niin vittu mut. Aina kännykällä tulee otettu tästä. Joo tää on sellainen. Tääkin on auki, kato kokonaan hei. Kuvataanko tää hei eka? Mut kato tos vaan noit, ei vittu ne kaikki on töissä tosa. Kato.
Kauha tunkkana hajoo tuli yhtä hetkiä. Tuossa vauvan pytty. Missä olet jo saanut sinne? Niin. Tää on haikeeta ollut. Tää on se hotelli, jota... Onks ollut tällasessa? Ei vittu. Joku se tällasessa. Joo. Niin pelkkiä tämmösiä samanlaisia paskoja. Kato, tuolla piti oikein tippua. Pistetä tuonne. Kato, täällä on kolme saatana. Hirveen nukku tuolla ihan ylhäällä. Tossa tosi tossakin. Joo, no niitä yhäkkäri juttuja. Vittu ne oikeesti niinku pitää ääntä, kun käveleekin. Mä tänne nukkumaan ja laittais vaan ovenkin. Mieti, kun ovia ei aukeis enää. Sitten, niin älä saatana. Mut niin se pakko olla joku hytin lukitusavain. Kun näissä on. Aukeeks? Vittu se on jy... Tää kattoo, ettei vaan mene kiinni. Nyt on se joku peruna. Olisiko tää joku ruokajuttu? Perkele kokkirjaavi. Tuolla on. Kyllä kunnasta omistamistiin. No kaikki ihan samanlaisia. Niin jo. Mäli kyllä kuoleks nukkumasta ja tuli suutamme näisiä. No video se tulis. No niin. Se on aina se parhain ominaisuus. Mieti kuinka paljon se pelästyis. Älä. No voi nytkin tulla ihan hyvin. Niin voi. Hei pääse ulos. Siellä me oltiin. Ai tää loppuu nyt. Mennään sinne toiseen paikkaan sit. Tällaisen vessattavaan. Aika tilaa. Ja kaikki kärpäsin. Täällä on ihan vitu hienon näkös tässä. Voi itse saada. Tosiaan näkyy siinä, jos olet Täällä on jäänyt tästä yttinä määrä. En ihmettis, jos joku nyt tois oikeastaan ukot päätäis tänne. Tätä täältä, että mitä sä sanoisit? En mä oikein tiedä, kun... Mä oon tyhmä, sä sanoin, että joka tällä alalla... Mä tulin tänne Chigaa. Tuntui vähän semmoset kriminaalimeiningit semmonen. Tulin tänne vaan kattelemaan. Mitä vittua täällä kattelemista? Perusjuna. Niin. Mä en oo kylläkin ollut tässä sen puolen vaan. Mieti, kun joku ottais tänne peittoon. Niin, tänne voi joku bummi nukkumaan. Mennään tonne tuu... Mennään tonne kotiin näitä johonkin taloon, missä nukkuu, niin näin. Mennään todilaukon päät kaikille pummille, et joo, et VRL on yksi... Tai ihan vittu mont, niinku, et tänne mahtuis vittu kaikki suvut, saatana. Mennäkö ne nukkuis tää, niin... Sit niitä naamat, kun ne työntekijät tulis tänne jotain korjaa. Ihan kiva ilma. Toivottavasti ketään ei kävele tosta vierestä. Niin. Tää asento on aika vanha. No tää on. Pitäskö nyt mennä? Ei vittu, tuolla on näitä uusia kiunia. Eiks tää jatkunut vielä, että pääsi johonkin? Sä sanot, että joku on auki vielä. En mä tiedä, onks se enää. Joo, jatkuu kun vittu mun ääns. Tuntuu maalatulta. VR uusimmat. Eikö me tässä tultu? Ei, paranee vaan. Haisee ihan vittullisen. Mieti oikeesti mitä hylättyä sarjaa tämmönen, enkä hylätty junaa. Mm, nyt saadaan ainakin kakkososa. Ja vähän tällainen pidempi ja tällainen vähän erilainen. Joo, mutta ei tässä kyllä paljon mitä ihmeellisempää kyllä ole. Ei joo.
Eikö se ulkomaalaiset nää? Joo, mutta kun tää on turkulaisista ja suomalaisista ja tämmöset tulee jäädä pisokin. Ja oikeastaan en mä jaksa oikeasti enää. Tää on vittu ihan liian. Tää pääsee vaan koko ajan eteenpäin. Ja eteenpäin. Eikö niin edes tapahdu mitään? Huomaatko se? Meni kaikki on nukkunut tai huoneet. Niin pelkästään. No mieti kuinka monta henkeä tänne saa. Mm. Aika hyvä vessa. Täällä on pakko olla jossain ruokava päädys. Niin joo. Onko parempi kuvata tätä joku noin pelkkiä, tiiäksä? Mm. Kun ei niin kauheasti kateelta ole. Miten olla tuolla ihan ylhäällä? Niin. Kolmas henkö ja toinen ja ensimmäinen. Mm. Siis kun lopus me oltiin. Mut sitten niinku jatkoi johonkin ihan käsittämättömän. Junat on kyllä pitkin. Aika loppu. Aika loppu. Mä en tiedä mikä se vingahdus oli. Sano oli, että tos loppu se video, että tiedätkö? Ei jaksa oikeesti mennä, tuolla ei oo mitään. Eikö siellä oo keittiä? Ei. Tästä ei kyllä pääsis pois, jos täällä olis auki. Ei pääsekään. Eikö keittiä pitäis olla pian täällä? Niin, mutta ei oikeesti, kun ei se vittu oo mitään. Mä silloin, kun mä olin junassa, niin keittiö oli ihan vimppana. Joo. En mä enää tiedä. Muistithan avainkortin. Okei, okay. Ei kun täällä on oves. Kuinka? Huh? Millainen se on? No, täältä yleisavaimelta tää kyllä. No oikein viikattukin, näetkö se voi hienosti? Niin. En tiedä ketä tälläkin junais voi olla. Käsitkö sä ikäkin vai? Yrittää sanoa niin kuin nähtiin sitä pois, mutta... Joo, tää loppus jo. Siis tässä ei ollut ollenkaan ruokalaa. Ei ollutkaan. Mistä mahtaa päästä pois? Olteeks nää? No ei, vituus. Enkä mä kyllä tästä herra isä menekään ulos. Mm. Mietin nyt oikeesti vittu kaikki näkee, kaikki vittu paskana on sitä tullut sieltä sanoa. Joo. Tässä oli oikeastaan varmaan 10 näitä ihme juttuja. Mitä mä kaikki edes kuvattu? No mut ei tässä edes jaksa. Mietin nyt kaikki kattajatkin vittuks niitäkään. Se kiinnostaa, että nää ihmeet joku sitä kattoo loppuun asti. Mä oon ihan näitä juttuja tässä. Ne mennään aina alaspäin. Eka mikä on paljon tilavimmat vessat. Niin joo ja noin. Onks ne sellaset mihin menee radalle kaikki? Ei. Ne on nestemäiset. Ei oo. No, missä se juttu on? Joo, neste... Niin näki menee junaradalle. Oikeesti... Mä oon paskannut ihan vittu lujaa tonne. Mä pidän sitä koko ajan takajalalla auki. Sit se menee suoraan. Niin, mieti kun sä näet vielä se. Siis vittu tämmönen oikeesti, vittu niin unna paskaa. Mieti kun kaukaa vessat, jos sä mietit, että tää on täällä. Niin. Mut mihinköhän tääkin mahtaa mennä? Onko se niin piäksemään menee muka tällainen? Menniks mahtuuks täällä? En mä muistu. Ei kun se oli niinku samaa junaa nää, mutta... Mä veikkaan nää, kun... Jos sä menit silloin junas, niin ei sekään ollut mikään vitu 10. Toi ovi auki siellä päädys. No. Niin ei se nyt tän kokoinen se juna varmaan ole, 10 vaunua. Ei se. No on yhdistetty vaatiaks, kun ne menee huoltoon kaikki. En mä usko, näin mut Pekki on yhdessä tuossa ollut. Mm, mut ihan kiva tällainen. Kaikis näissä on korkit. Niin jo. Okei, sen pituinen se. Mitä vittu on niinku tämmöses paikas? Tuli testattu tääkin vitu kameralaatu. Se on ihan hyvä laatu. Ipone 4S. Siis tää mun mielestä vaan niinku tärisee tässä vähän enempää. Mm. Mihin me nyt kävellään? Kävelläks siihen loppuun asti? Ai, kauas, kauheat lähellä.
Joo, hylättyi juna. Tuli nyt jääni osalta. Joo, se oli vaan se yksi vitu vaunu, mutta tässä oli oikeesti... Mies, käytiinkö me kaikki sää se? Ei ihan niin perus. No. Jatkuu. Jatkuu oikeesti ihan mitä sattuu. Vetymme täytyy. Niin koska kato tätäkin, niin hyi vittu mitä paskaa siinä. Meinaanko... Tuota niin, niin. Ja niin kuin mulla on nyt tää näkyy paljon. Niin, sitä just. Mut kun tän pitäis loppua tän kaiken paska. Ei vittu, auttaaks muu kuin lopettaminen. Jaa. Mua ota, kun alkaa vaan mä endää tätä biisoppia. Ei vittu. Älä jumalauta mene sinne. Ei voi tietää. Se oli se oikee kun on vielä. Mut sit ainakin otetaan vittu lisää videokuvaa jos. Ei tossa kaksi, kun siellä on kolme. Niin tuleeks ne? Ne näkee meidän on meidän jalat tosta alla. Pistä tää. Yksi oli pahin. Niitä on kaksi. Eikö sit oli kolmas sellainen, missä ei ollut ollenkaan tota punaista. Täällä tulee joku juna. Eikö noin menee tuolla vaan? Naako, mitä ne tekee? Kuuluttaa, kun juna lähtee. Lähtee raiteelta. Mikä? Vittu, se sano vaan lähtee raiteelta. Niin. Joo, se ei toi mitään. Mitä? Joo. Ja vielä vaan. No ei, mutta ei noita omaa silleen kanssa kiinnosta, mutta... Juosta äkkiä tänne plateelle tyytyn turpaan. Koska tiiäks, kun tässä se liikkuminen on kaikista pahista, mitä voi tehdä. Koska se on just tässä koko edussa. Viros. Joo, Viros, jos sä tulet tähän kohtaan jo, niin sä saat heti sakon poliisin pysäyttää, jos näkee sen sun. Siellä on oikeesti niin vitun tarkkaa tää aina tää junaliikenne. Koska siellä on kuollut niin vitun moni tästä tällaiseen. Kuusitoista minuuttia tuli videosta ja se loppuu tähän.